No tervepä taas! Nyt tää tällä jutska. Laitetaan tänne muovipulloon tämä. Onnistuuko tämä? Naks naks. Kaadetaan tänne. Mielialalääkettä. Parasta ennen puolta yötä. Ennen kuin ne harmaat taas tulee pelastamaan. Ai ai. Tännehän mahtuu vettä muuten sekaan. Täytyykin käydä hakemaan vettä tänne vielä. Kuka se sieltä tulee? Kuka se sieltä lyllertää? Ruttukin tuli kattomaaksella. Mitä se Lassa täällä höpöttää yksinään niin autotallissa? Ruttu tuli sieltä. Joo. Tästä se lähtee Laslon dokuviikonloppu taas. Tänään vähän ei huo. Onks siellä jotain linnun hiirenraatoa seinän välissä, kun ruttu pyörii tuolla pöydän alla? Nyt. Ruttu. Hyvä. Tuli vieraita äsken. Niin, tuli vieraitakin äsken. Kyllä. Tässä autotallis istunut ja vähän siivoilla ja kuunnellut rockia. Äskenkin tuli jotain Sonatartion uutta musaa. Helvetin hyvää. Mutta kun ei sinne voi saatana YouTubeen soittaa, niin ruttu tuli siihen. Voi ruttua, kattokaa nyt tätä mossukkaa. Voi ruttua. Niin. Siihessä tuli Lasle viereen taas. Niin. Morjestamaan. Tule. En tiedä, jääkö tänne ketään yöporukkaa vierasta. Niin. Tuleeko ruttu Laslon ala yläkertaan nukkumaan sängyn viereen? Niin. Mut joo, tällaista tää. Kummempaa. Huhhuh. Täytyykin heittää vettä tää sekaan jo riittosampaa. Olispa kolaakin. En saatana sotke kolua. Mökillä käytetään lantrinkina mustaa kolua. Ei tää. On tää pahaa saatana. Kato, sieltä tulee vieraileva tähti. Matti, pääset videolle. Sano jotain. Niin. Mitä sen? Ruttukin tuli siihen. Niin. Tuolla takki. Onko se paskani? No ei sen paskani. Joo! Tällästä päivitystä tässä vaan! Videolta tulee mitä tulee, vittuako siitä! Niin, ruttu. Sä oot vieläkin märkä saatana. Ei siellä enää sadattu, se lupas huolimissa. Kyllä se jotain tihkuu taas tulee. Näin. Äsken tullut muuten uutta Sonata-artikaa. Joo. Kun ei tuonne vitun YouTubeen voi laittaa taustalle soimaan hyvää heviä. Tuttua musiikkia. Tiri, ruttua, ruttuinen on siinä. Pämpärämpämpärä. Niin, pitäisikö ruttua harjata vähän? Pitäisikö ruttua harjata? Ai. Pitäisikö ruttua vähän harjata? Niin. Ai, kun ruttu tykkää harjaamisesta. Säätänä. Tupakka on myrkkyä. Taas tuli aloitettua tänään. Joo, ei se Laslo viikonlopusta. Myrkytyksestä pääsee eroon. Kyllä se kerran viikossa on vähän otettava jotain. Kuplajuomaa väkevämpää.
No joo, se siitä. Sun mitä sanottavaa tonne YouTube-kansalle. Päästäkää vittu. Ja nussikaa toisianne ja jos ollaan mahdollisuus on ja ryypätkää, juopatkaa. Kuntoilkaa ja tehkää ihan mitä vaan. Mikä on kivaa. Kato. Ei kun se on vissi lopetettava sammuu itestään nää tupakatkin jo saatana. Hyvä laastari, eikö Matti? Mm. Niin, mutta se ei hengitä. Hengittää. Tän saa pois. Vastaako? Saa, kato nyt. Niin jo. Sitten saa tälleen takasi. Näin. Sehän mulla on tässä takajatuska. Mm. Muuta olis tänne laittanut. Nyt saa tämän rättiön alle. Joo, jatketaan taas jossain vaiheessa. Pitäisikö terottaa sakset? Onnistuu tää? Tää on tarkkaa homma, ihmiset. Ihan käsivaralla vaan pitää ottaa kulmakato oikein tässä. Pikkasen vaan varovasti pyyhkästään tuosta vastakarvaan. Kun täällä ei näe mitään. Noin. Sitten toinen puoli. Tuleeks näistä Matti terällä? Mitä meinaa? Ylisämme. Niin mä luulen jo. Kokeilu. Ikään kokeilu. Ei huono. Toi on ihan perisestä. Tää on vaan tylsä. Toi on tylsä. Vittu koen valoa. Mä en näe yhtään. Siin mitään niin ei oo. Tää vois tehdä toistepäinkin niinku pyyhki tätä puukkoa tässä kivessä, kun mä teen näin. Ei sinne sakset. Kohta on taas verta kehässä. Vittu. Aika hyvä. Tuo kulma vitu. Ehkä eivät kokeilis. Kun ei ole karvoakaan käsissä, kun tullut ajettu. Karva ei kuin perses. Nyt jotain lähtee. Saha laittaa. Kyllä nyt vittu. Ehkä nähdään nyt kokeilla, että saattaa. Älä auta sitä. Se tuolla. Ai ai. Hyvin. Hyvin leikkaa. Helvetti hyvin leikkaa. Riittävän hyvin. Hyvin, ruttu paljon. Riittävän hyvin toimii. Ei näitä enempää kannata terottaa. Tulee liian terävä. Tulee liian terävä. Leikataanko rutun korvat? Ei. Kynnät voi leikata, mutta ei nää ole siihen tehty nää sakset. Laatuviskarsit, no ei todellakaan jotkut samanväriset kopiot. No on riittävän hyvä. Näin. Taas on kädet paskaset. Vittu, kun on kivaa täällä autollista syksynä yhdessä touhuta.
Tää on Matti tossa. Mitäs täs? Ei oo vettä tullu vieläkään haettua. Menee tää näinkin. Tää liian raakaa lasulle. Se on kun on alkoholistiksi syntynyt. Ainakin opetellut. 52 vuotta kohta opeteltu tätä ryyppäämistä saatana. Eiks tää aika hyvin jo mennyt loppupeliin? Joo. Vaikka että sehän tervekkä on. Niin. Silleen kun ajattelee. Tässä on evästä. Pähkinöitä. Tiedä sokerit laskut. Aika muodostu jauhetta, kun joku laittaa sekaa tähän. Ai vittu, sitten pakki kivasti. Koira haukkuu, nyt jatketaan taas. Nyt on vettä. Taas on täys leka, saatana. Joo, siellä yhdet kokkailee keittiössä kävi morjesta, kun ai vettä. Nyt sitä on. Lääkettä on. Vitun kiva täällä autotallissa ja yksi kuunnellaan musiikkia. Teille nyt ei voi soittaa, kun se YouTube on sellainen paska, että siellä se on väärätty musiikki, niin voi tulla pannia. Aslokin on vissiin 2 varoitusta jo jostain tullut tästä musiikin soittamisesta. Ainakin 2. Yksi vielä niin sitten voi olla, että lähtee kanava vittu. Ei haittaa. Ei nyt kumminkaan. Ei vittu. Pähkinöin ja tää on hyvä. Tää tosta. Teippiäkin on taas. Sitten tästä on. Pähkinät on hyvin. Kyllä se täs. Joo, kello lähestyy 6 illalla ja kattelin noita vokelipönttöjä ruokia, että kauroon on sotkenut ainakin nurmikolin saatanasti siitä lintulaudalta, että iso pönttö on ihan tyhjä, se pohja vai jotain. Pienemmät on täysin. Varpuset. Ne sotkee saatana. Rasvapalloista en tiedä, onko ne syöt. Varmaan on syöt. Täytyy huomenna laittaa, kun lupas taas hyvä keliikin. Tinteille ruokaa. Homohinteille ja talihinteille ja mitä niihin onkaan. Homotinttejä ja kaikki kokeilee tuolta sungaille puissa. Vittu, täällä on vielä hyttysiä. Mut joo, jatketaan. Näet tuleeko naapurista soittokyliltä, että viikon työkuulumiset. Lähtisikö veliltä kylään? Mennään 12:30 tai tässä parin tunnin säteellä. Sitä ei kukaan tiedä. Joo, nyt laitetaan popit tuolta huippukajarista huutamaan. Ja näihin tunnelmiin.